minä, sinä, hän, me, te, he. Niin on se rimpsu, joka ihan ensimmäisten opetettujen asioiden joukosta sieltä kansakoulusta on mielessä tänäänkin. On se jännä, että jotakin on jäänyt niin kuin kohtuullisen pysyvästi tuonne korvien väliin. Noita sanoja sanottiin aikanaan asemosanoiksi sillä nimellä niitä Ida von Rutenjelm Jauhinkankaan kansakoulun alaluokkien opettaja opetti. Asemosanat. En tiedä, mitä ne asemosanat sitten sanana ihan tarkoittaa, mutta minulle ne tänään puhuu siitä, että kaikilla on paikkansa tässä maailman alla. Joku asema suhteessa toisiin. Tuossa rimpsussa se ensimmäinen sana minä. Se taitaa olla meille kaikille jossain määrin rakas. Laitapa kaksi pikku tenavaa yhteen leikkimään. Niin ei siinä kyllä kauaa mene, kun sieltä jo tulee se ensimmäinen riita. Ja se riita lähtee siitä, että toinen sanoo, että tämä on minun. Anna minulle. Minä ja minä. Ja eikä se riita kovin kaltana ole meistä ihmisistä, aikuisistakaan. Meilläkin on monesti sellainen päällimmäinen ajatus, että minähän se tässä elämän keskipiste ole ja minulle kuuluu kaikki ja minulla on oikeuksia. No, minkä verran velvollisuuksia, se on sitten toinen asia. Minä, minulle, minun. Siinä on jo riidanpoikainen valmiina. Jakobin kirjettä lueskelin tälle aamua ja täältä löytyi tällainen sana, jossa Jaakob sanoo, että jos te noudatatte lain kuningaskäskyä niin kuin se on Raamatussa, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, te teette oikein. Muistan, että sen kultaiseksi säännöksi sanotu rimpsu myöskin. Älä tee muille sellaista, mitä et haluaisi itsellesi tehtävän. Mietitään, että miten tässä maailmassa oikein pärjäisi näiden toisten ihmisten kanssa. Ne aika pitkälle pärjää näillä ajatuksilla. Kumpa en tekisi toisille mitään sellaista, mitä en haluaisi itselleni tehtävän. Kumpa en sanoisi toisille ihmisille sellaisia sanoja, mitä en haluaisi itsellenikään sanottavan. Kyllä niillä aika pitkästi tässä elämässä pääsee. Jeesus sanoi tämä asia näin, että kaikki, minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää se heille. Se on siellä Matteuksen evankeliumin 7. luvussa kirjattu Jeesuksen sanoiksi. Raamattu onkin aika pitkälti tämmöinen ihmissuhdekirja. Kyllä siellä tähdätään siihen, että ihmiset tulisivat toimeen keskenään. Ja tarpeen on noita neuvoja antaa Raamatun sivuilla ja muutenkin arjessa. Mietitäänpä tätä päivää tästä minä-sanasta lähtien. Mietipä, että mikä olisi se minän oikea asema toisiin ihmisiin nähden. Tänäänkin kohtaat joitakin muita ihmisiä. Koita kohdata heitä niin kuin toivoisit itseäsi kohdattavan. Ei muuta kuin mukavan sateista ja kylmää päivää ainakin tällä Merijärvellä on ja toivotan sinulle vähän lämpöä. Oikein mukavaa päivää.